Heta siinä samalla lailla ending. Joo, täytyy ottaa. Ja Minski meni siitä niinku Minski menee tuplasta maikkiin. Ainut se puntin palautus, joka on viimeisenä. Niin kumpana puolella täkkilinen pelaakaan. Jos sä pelaat tuolla oikealla puolella julkoharteessa ja sisäharteessa revit mukana sen oikeesti sen kaverin niin kiinni. Ja jos tuolla puolella ei iske suoraan vaan vastaan. Viime peli meni aika heikosti. Toki meillä tosiaan sattui useita isoja loukkaantumisia siinä, että se vähän haittasi sitä meidän peliä. Se oli kuitenkin 5 minuutin sisään, mitä tuli 3 loukkaantumista ja jouduttiin muuttaa vähän sitä pelisysteemiä sen takia. Mutta ei mitään, me täytyy lähteä eteenpäin siitä, että se peli täytyy vaan unohtaa ja jatketaan matkaa. Mitäs toi tämän päivän vastus, mitä siitä sanoisit? No, se on monivuotinen hallitseva Suomen mestari, että odotettavissa todella kova peli. Että meillä on pelaajia suhteellisen vähän, mutta ei mitään, me mennään pelaamaan, mennään toteuttaa niitä asioita, mitä on harjoiteltu ja uskoakseni hyvää tulee kuitenkin. Monta kyllä äijä. Joo, ei siinä Okei! Se on pelipäivä taas. Helsinkiin tultu. Hyvä pussimatka. Lämmintä on. Jokainen tietää mitä tapahtuu tänään. Ollaan pari peliä jo tänä vuonna pelattu. Ei oo enää uutta asiaa. Pelissä mennään täysiä. Mennään täysiä loppuun asti. Mennään lujaa. Ei se ihme. Siellä voi olla, että siellä on isompia kavereita ja kavereita, jotka on pelannut kauemmin aikaa. Siellä on 13 tyttöä. Et varmaan kaikilla on ihan yhtä kuuma. Meidän pitää olla aggressiivisempi, meidän pitää haluta enemmän ja meidän pitää näyttää se, että me halutaan enemmän. Ei mitään tähän kasalle. Ekasta lähtee! Kolmannelta krokodiili. Kaikki mukaan, kaikki mukaan. No niin, tänään taistellaan. Hyvä! Kun se vaan, että sun pitää mennä nopeasti saada kiinni se, niin me päästään siihen blokiin. Mä juoksen sinne kaikki. Okei, ei mitään. Vähän jalolta pois ja huilataan hetken matkaa. Ja... Siis meillä on nyt tässä ihan siis hyviä suorituksia. Meillä on nyt vaan välillä tulee vähän semmonen niinku unohdus siinä, kun ne vaihtaa se, että siellä on 4 linjaa ja sitten siihen tulee se 3 linjaa. Niin. Niin sitä 3 tai 4 linjaa, eli mistä optioni tossa, niin nyt tavallaan kun siinä oli Minnaa vastassa se kaveri, okei, Minna ottaa sen. Katkaiset sen vaikka sinne ulkojalkaan. Ja Marken kaveri oli siellä irtilinjasta, se outside line. Okei, tästä lähtien, hei nyt cornerit kuulolla, Jenny, Tiina. Jos meillä on ihan normaali miespuolustus, okei, eli leveässä setissä, jos on niinku 2... Kattokaa, että kaikki kamat tulee sieltä. Stop, hyvä! Hyvä tytti! Hyvä tytti! Nyt Heta! Okei. Nää open, open roll. Elikkä saat 3 askelta ja sit sä ei lähde pystyyn.
taistelu oli kova, työt oli kovia ja niin vaan me ollaan pystyssä edelleen, että ei hädän päivä. Kotimatka häämöttää ja ensi viikolla tiistaina voidaanko me tehdä sillä tavalla, että aloitetaan 7 harjoitukset ja otetaan siihen se vartin lämmittely ja sen jälkeen ruvetaan tekemään lajiharjoitusta. Joo. Eli vartin yli 7 tavallaan alkaisi varmaan ne varttia. Tai no. Joo, jääkolme. Aurinkoinen keli ja hapottava tunnelma. Muutama hyvä downi. Silloin kun ihmiset teki mitä piti tehdä, koko joukkue teki, niin me mentiin pitkälle niillä. Ja puolustus nyt oli ihan ok peliä pitkänkin aikaa tai hyvinkin useasti. Mutta kyllä mä luulen, että me ainakin hiffattiin taas, kukin hiffasi jotain, että mitä olisi pitänyt tehdä joissakin tilanteissa ja opittiin jotain. No niin, pelipäivää taas. Ollaan Helsingissä harjoiteltu muutama kerta ja tänään meidän vuoro lähtee suorittamaan. Lähdetään hyökkäämään alusta. Kaikki tietää mitä tekee. Muistetaan, pelataan koko ajan kovaa. Jos jostain syystä tulee hävikkiä, ei tiedetä mihinkä mennä, lähin kaveri ja perseelle. Eli nyt ihan teistä itsestään kiinni, ei vittu ei lausteta tuolla kentällä. Paikasta toiseen mennään hölkäten, pelissä juostaan täysillä, isketään täysillä. Taistellaan. Oikeesti. Menette sinne ja lyötte kaveria nippuun. Eli mitä, onko Samulla? Ei mitään. Hyvin yksinkertaista. Mennään täysiä joka tilanteeseen. Sillä pärjät. Yes. Okei, ei muuta kuin kasalle tähän näin. Okei. Noniin. Hyviä, kovia suorituksia tänne. No niin, tänään mennään nyt. Ekasta lähtee sitten. Ei, go! Hyvä! Hyvä. Mene. Hyvä. Hyvä on, näin just hyvä! Hieno! Vauhilla! Kova juttu! Hommi! Ilman mies! Ei se tata polku! Anna itsellesi vähän tilaa, että sä et joudu siihen Jennan blokkiin. Sieltä löytyy tilaa linjan vasemmalta puolelta. Okei. Puoli aika. Onko mitään ongelmaa linjassa kenelläkään? Jenna, tosi hyviä blokeja siinä, eli nyt me selkeästi saadaan käännettyä sitä, me voidaan juosta niihin blokeihin. Tärkein seikka. Okei, me ollaan pikkusen keulilla. Nyt me mennään uudestaan, oltaan 3/4 siellä. Ja se, että kaikilla pää mukana, kun ruvetaan pelaamaan, ei tule turhia loukkaantumisia, mennään täydellä loppuun asti, ei ohitella eikä varata mitään, vaan taklataan, tehdään se oma duuni edelleen. Pannaan yksi maiden lisää vielä hommaa. Kaikki pullot siellä. Joo, eli nyt Mä sanon, että mahtaa, niin eiköhän ne kerää. Toivotaan. Me ei harkata silloin oikein. Okei, kentälle loppu kättelemään! Kiitos.
Yes. Lauantaina on sitten taas kova peli tulossa, eli meidän pitää nyt sunnuntaina pannaan pikkusen pannaan tähän ensi viikolla niin vähän lisää maustetta. Ensi viikko on iso viikko. Nyt! Enemmän vielä. Okei, tällä viikolla päätä tuli peli. Lisää vielä ensi viikolla. Ei se on rounssipeli. Ei mitään. Nimenomaan. Rounssipeli. Se ratkaisi. Niin, on. Ottakaa tähän ennen kuin lähdette, niin kasa ja ensi viikolla uudestaan jalkaa tänään ihmisiksi ja kaikki terveenä takaisin. No niin. Nyt mä käydän se meni. No tietysti siinä on runkosarja loppuu, eli sitten alkaa playoffit lähtee käyntiin ja meille tietysti siinä on vielä semmonen lisäbonuksena, että siinä varmistettaisiin sitten mitalia, jos ei tytölle tarvitse siitä vielä mainita kovasti, mutta sitä tietysti, mutta palkintona tietysti se ja ehkä meille vielä tässä semmoinen isompi juttu on se, että viime peli meni hyvin ja toivotaan, että tämä sama systeemi jatkuu tässä tulevassa pelissä ja tuo meidän pelisysteemi alkaa niin kuin nyt näyttämään siltä, että työt on vähän niin kuin päässyt omaksumaan sitä ja hyviä asioita tapahtuu, eli siinä mielessä ihan mielellään jatkettaisiin vielä kautta, että toki, että sitten jos tappio tulee, niin sittenhän kausi loppuu siihen. Okei, Jenna, tuu tänne puolelle ja lähde suoraan pokaan tänne sisälle. Onko se reissun? Joo, keltaisen paikan. Eli käännykö vai ympäri vai aina? Käännyt, niin eikä nyt suoraan, niin käännyt, avaat oikealle. Joo. Juokset mua vastaan ja annat ulkopuolelle. No aika jännittäviin fiiliksiin kyllä, että tulee aika kovaa vastaan. Parempi voittaa, toivottavasti ollaan me. Kauden melkein tärkein peli, että odotetaan sitä todella innolla ja toivotaan, että kaikki sujuu niin kuin pitäisi. Mutta se on tavallaan pronssiottelu, että siitä päästään jatkoon, mutta koska tässä sarjassa ei pelata pronssiottelua, niin se on niin kuin tämän meidän pronssipeli. Et sitten, jos me hävitään, me saataan tipahtaa vitoseksi. Jos me voitetaan, niin pronssi on tavallaan meidän. Jenna. Mikkelä oivaa. Hyvä. Okei. Ottakaa polvelle siihen. Vuosi ollaan harjoiteltu. Nyt itse ratkaisitte, mitä meille käytäisi. Teitte niitä asioita, mitä on opeteltu. Teette ne hyvin. Teette ne aggressiivisesti. Hyökkäätte. Muistakaa, hyökätkää. Perse alhaalla, lyökää niitä kavereita. Kattokaa, mitä siellä eessäpäin tapahtuu. Tehkää ne omat asiat. Ei ole mitään hätää tässä näin. Kaikki osataan, mitä meidän pitää osata. Mennään tonne, lyöää kavereita. Ja me ollaan tämän pelin jälkeen voitakaa. Lopputulos tulee olemaan taatusti hyvä. Se on ihan selvä homma. Jätetään tänään kaikki tänne kentälle, mitä on. Me ei tarvitse säästellä yhtään. Mennään potkulla, päästään puolustamaan ensin. Pysäytetään 3 ulos, otetaan pallo tarvittaessa itselle. Ja siitä lähtee peli käyntiin. Otetaan kapteeni kasaa tänne mukaan vielä. No niin, nyt alusta asti. Täys rähinä päällä. No niin. Oliko se kikoppi vai? Sanakaan ja me saatiin just mitä me haluttiin. No niin, hyvä. Kasalle. Kasalle. Okei. Jokainen jättää kaikki tänään kentälle. Se on pitkä talvi muuten miettiä, että vittu kun olisi pitänyt vähän tehdä enemmän. Kaikki jätetään tänään kentälle. 3 krokodais. YKK! No niin, sit lähtee sitten. On valmiina, tuu tänne päin vaan valmiina.
mitä löytyy. Kaikki lähtee nyt. Siellä on linjan päässä. Meillä on nyt se yksi tai toinen piltsu on vähän. Mitä mennään alas tuohon? Olkaa juomia. Näin. Tää pelin puolella Taidendi menee tänne, linebackiin tänne päälle. Okei? Okay? Fullbacki. Missä se fullback on? Tossa. Fullbacki tulee tosta Taidendin perseestä, tulee nyt pystyyn. Meet pystyyn. Juoksen pystyyn. Joo, siis et juokse pystyyn, vaan totta kai blokaat. Mutta otat täältä päältä, siilataan tää sisäpuoli nyt tällä Taidendillä ja fullbackilla. Okei? Okei. Okei? Elikkä tänne nyt tulisi blokkia. Näytätkö vielä? Joo. Nyt sitten tää toinen tailback täällä, niin pannaan sut tänne ulkopuolen kaveriin. Sä juokset suoraan Kaisan pyllystä ja Tiina tulee mukana ja sen jälkeen katsot, että missä on sulla ensimmäinen kohde, kelle sä blokaat. Jotakin blokaat, kaatuu jonkun jalkoihin. Linja, hyviä blokeja. Hienosti painittu siellä, taisteltu. Meillä ei nyt on siis sen toteuttamisen kanssa meillä ei ole mitään sillä tavalla ongelmaa, että nämä meidän vaan iskut on noin linjan päissä, niin ne on niin surkeita, että sen takia ne kaatuu ne pelit tavallaan. Kasalle. Hei! No niin naiset, nyt päätään yksin, nyt ruvetaan menee, nyt ruvetaan pelaamaan. 2/4 pelattavaa peliä. Oululla on siellä 3 maalia, ei ole mitään tässä pelissä. Tää on Amerikan palloa nyt. Me ei ole mitään menetetty, muistakaa nyt se. Mennään tonne, lyödään kovempaa. Tiedetään ne omat tehtävät ja lyökää. Vittu pyörikää niiden jaloissa ja purkaa niiden vittu akillisjänteitä, mutta tehkää jotain. Ette voi vittu halata niitä. Taistelkaa tilasta. Okei. Nyt uskotaan, me voidaan aivan vielä voittaa tää. Mennään täysiä. No niin mennään. Vielä jakso. Nää ysit täältä päistä. Irti ulkopuolelle ja yrittää mennä maalilta kohti. Kiitos. Kiitos. Ai, kiitos. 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 Hei, päätyyn! Päätyyn! Oman meidän peli ideologian noudattaminen, niin me oltiin siinä, okei, meillä pikkusen tuli lipsahtelua tossa ja tietysti se näkyy tuossa taululla. Mutta niin kuin sanottu, se, että vuodessa ollaan päästy siihen tilanteeseen, että me pystytään pelaamaan näiden jengien kanssa kuitenkin suhteellisesti samalla tasolla. Meillä tietysti se, että kun ei ole harjoittelua niin hirveästi ollut, niin näkyy tietysti näissä, että okei, taklaamisessa ja tästä myös perustekemisessä. Niin kuin sanotusti, niin ihan voi päätä pitää ylhäällä, erittäin hyvää taistelua. Ei mitään, tullahan tähän vielä. Noin, otetaan meidän pikkufanikin sieltä vielä. Jos oltais toteutettu sitä teidän, niin me oltais niin. Kaikki pelithän olisi ollut maalissa. Touchdown ja dynamitea löytyy. Ei mitään 3. krokodilissa.
Kyllä mä oon ihan sairaan ylpeä meidän joukkueesta, että meidän sai vaan itku tulla, kun tajus, että kauden viimeinen peli. Mutta kyllä me ollaan mahtavia ja samoin meidän valmennus on aivan jotakin huippua. Kiitoksia. Loistavaa kehitystä. Loistavaa kehitystä. Kiitos. Katsotaan nyt vielä. Se sitten 11 Mun nimi oli Ritsasen Mikko. Näitä jokaisia kun haastattelen, niin kertoo, onko hauskaa meillä tänä kesänä oli ja minkämoisia hienoja kokemuksia me saatiin. Kädet on mahdollisimman pitkällä. Ainakin sen verran mitä katsoin, niin ihan hyvin tuntui jäävän palloja kiinni. Joo, okei. Luonnon lahjakkuuksia. On se siis joo, mutta eihän nyt että... Jäi semmonen työntäyteinen kesä ehkä miehelle eniten. Ja tietenkin hirvittävän isot edistysaskeleet joukkueena. No kyllä niin kuin sanotaanko, että varmaan ihan ensimmäinen peli. Ja varsinkin kun sieltä tuli voitto, niin se oli semmoinen loistava kauden avaus ja uran avaus Crocodilesille, niin se oli kyllä ihan selkeä semmoinen ykkösjuttu. No varmaan siis liittyen tähän ensimmäiseen peliin, mä muistan siellä oli varsinkin yksi neitokainen oli niin onnesta soikeena, että mä en ole ikinä voittanut mitään ja nyt mä voitin. Niin, se oli jotenkin niin kuin se ilo oli niin aitoa siinä vaiheessa. Yksi selkeä peli, mikä meidän olisi pitänyt voittaa ja oli tarkoitus kyllä hyvinkin voittaa ja se me ryssittiin sitten aika lujasti ja hävittiin se. Mikäs peli se oli? Se oli tuo Jyväskylä, entinen rakas seura, niin sen kanssa kävi huonosti. Toki siellä oli usea loukkaantuminen ja avainpelaajien loukkaantumisia meillä, mikä siihen vaikutti, mutta se niin kuin kaivelee ehkä kaikista eniten. Mitäs tavoitteita teidän joukkueella on nyt ensi kaudella? Meillä ei ole plääniä vielä tehty. Ei, mutta kyllä mä uskon, että me päädytään siihen, että playereihin ensi vuonna mennään.